Ja niin kaunis päivä kuljetti minut jälleen kohden poimittavia kasveja ja tällä kertaa iki-ihana Alkemilla mollis jättipoimulehti. Poimulehtihän on kasvina semmonen, että sitä kasvaa niin luonnonvaraisena kuin sitten niin kuin mulla tässä perenna penkissä. Mutta kaikki lajit ovat yhtä kaikki joko luonnossa kasvavat tai sitten puutarhoissa kasvavat lajit niin ovat rohduskäyttöön sopivia. Tätä sanotaan muuten hiirenmekoksi myöskin, tai hiirenhame. Se on aika kiva nimi tälle. Hiirenhame. Siinä se on. Nämä oli aika kätevät tuossa leikkelyhommissa. Ja muutenkin tonne puutarhaan tämmöiseen pikkutarkkaan piiperrykseen, niin ihan oivalliset venkulat.